Kaikkihan oikeastaan lähtee siitä liikkeelle, että meillä tarvii olla jonkunlainen hyvä alusta, minkä päällä me voidaan käsitellä niitä kaloja. Ja mä suosin kyllä ihan tätä puualustoja. Tää on semmonen vanha, aika vanha. Tää on niin kuin lankusta höylätty tämä. Ja tääkin kyllä toimii, mutta tässä on se tietysti, että tähän tulee helposti viiltoja. Että tätä täytyy just välillä käyttää tasohöylässä, niin kyllä tääkin toimii. Mutta mä olen teettänyt itselleni oikein puusepällä tällaisen, mikä on niin kuin, tää on niin kuin sahattu poikki tämmönen koivupölökky, taikka lankkua, polokoivulankkua, mistä nyt tekeekin tämä. Ja tää on sitä puun päätä tämä. Ja tämähän on todella kovaa, tämä näin. Että tähän ei kyllä veitellä, niin näin vaikka kuinka pyyhkäiset, niin kyllä tähän et kyllä mitään saa aikaiseksi. Että tämä kestää hyvin pitkään ja tämä on erittäin helppohoitoinen ja toimii. Ja tämä pysyy suorana ja tämä kannattaa aina sillä, että tämä on todellakin, että tässä on vahvuutta, että se ei ole sitten kierro, koska kierron päällähän on hirveän paha mitään vileroida, jos sä sinne rupeat vileroimaan, siinä on monttu, niin se on ihan varma juttu, että lihaa jää kyllä kalasta niin paljon siihen nahkaan. Niin, ja eli tuossa on siis niin noita paloja, niin ne on niin pystyasennossa siinä. Kyllä, niin? Tämä on puupalat, nämä on jollakin liimalla. Mä en tiedä edes millä liimalla ne on liimanneet tämä, mutta jollakinhan se on tarvinnut liimata. Ne on liimanneet näitä palikoita tähän ja sitten ne on vetänyt tämän höylästä läpi ja niin poispäin. Ja mä sanoin niille sitten, että tänne päihinkään ei tehdä mitään nostojuttuja, lovia, vaan että tämä on ihan vaan tämmöinen kantti kertaa kantti. Ihan sen takia, että se on mahdollisimman hygieninen. Mä en oikein ole niiden muovilautojen ystävä sen takia, että siihen kun vetää vilerointiveitsen siihen muovilautaan, niin se kyllä tylsyy saman tien. Tämmöinen puupinta, niin tämä antaa niin kuin anteeksi, tässä ei tylsy vilerointiveitsi, vaikka tähän vedätkin sen terän. Ja tämä on mahdottoman helppo pitää hyvässä kunnossa ja tämä vaatiikin semmoisen oman pienen huoltotoimenpiteen. Tässä on parafiiniöljyä, tätä saa apteekista, tämä on puhdistettua. Niin kerran kuussa suurin piirtein, niin mä vedän tähän tällaisen parafiiniöljyn tähän pintaan. Tämä ei tarvitse kuin rätillä tai paperilla levittelee tämän tähän. Se imeytyy tähän lautaan. No nyt tämä lauta on käsitelty joka puolelta sillä parafiiniöljyllä. Se vetää sen hetkessä tänne sisäänsä, niin uskomatonta kuin se onkin. Ja siitä tulee nyt se vettä hylkivä ja likaa hylkivä pinta. Ja suosittelen kyllä kaikkia tämmöisiä puulautoja, mitä keittiössä käyttää, niin silloin tällöin heittämään tuohon ton parafiiniöljyn. Tuommoinen 1 pullo riittää, vaikka mäkin paljon käsittelen kalaa ja kaikkea muutakin leikkaan näillä, niin se riittää varmaan vuodeksi näiden pintojen hyvänä pitämiseen. Että ei se niinku ole hinnastakaan sitten kiinni. Se on vaan siitä, että voi viittii sen tehdä. Onko tuo kallista tuo parafiiniöljy? Ei se tuo hirveän paljon maksa toi, että niin en muista se hintaa, mutta ei se missään hinnankirossa kyllä ole. Joo. Että kyllä sitä, me ei muuta kuin apteekkiin ja kysyy sieltä, niin kyllä sitä löytyy. Selvä. Ja se on puhdistettua parafiiniöljyä. Puhdistettua parafiiniöljyä, että ei ihan mitä vaan. Joo. Tässä on nyt tätä välineistöä, mitä mulla on käytössä. Näin paljonhan sitä ei välttämättä tarvitse. Paljon pienemmälläkin pärjää, mutta kun tätä on kauan tehnyt ja vuosien varrella niitä vaan saa tahtoa karttua. Mutta kyllä kaikilla on hommaa tehty ja ollut käytössä ja käytetään edelleenkin.
milloin mitäkin. Mutta on tiettyjä välineitä, mitkä on niin kuin ihan jatkuvasti käytössä, mitkä on niin sanotusti käy käteen ja homma toimii kaikista parhaiten. No näitähän tarvitaan näitä raaputtimia, näitä on kanssa vaikka minkälaisia, millä voidaan ottaa suomuja irti kalasta. Näitäkin on mulla vaikka minkälaista mallia täällä. On erilaisia. Mutta tässä on se raaputin, mitä minä nyt käytän niin kuin kaikista eniten. Ja mä en edes muista, tämä on ollut mulla valtavan kauan. Mä en edes muista, mistä mä oon tämän hankkinut. Mä en ole mistään nähnyt tällaista moni vuosia. Niin jos näkisin, niin mä ostasin toisen varolle, että jos sattuu hukkumaan. Mutta on se onnekseen pysynyt tallessa. Mutta tämä on ihan äärettömän hyvä rauta. Tämä on niin kuin ergonominen sillä tavalla. Tämä on pikkusen tällainen, niin kuin, siinä on vähän kulmaa ja tämä on semmoinen mukava. Tämä ei räiski niin kauheasti. Ottaa todella hyvin suomut pois. Ja sitten on tämä nykyajan vehje, on tämä suomustin, millä saa kyllä hienosti kalasta suomun pois, mutta tämä on vaan sellainen, että melkein tarvii olla sitten tuolla ulkona, kun tekee. Kyllä tuossa onnistuu tuossa sisälläkin, mutta aika tarkkana saa olla, että jos suomuja kattoo asti. On nimittäin aika tehokas peli. Mutta kyllä lähtee kuhastakin kyllä hienosti ja ahvenesta, niin kyllä lähtee suomut pois. On tehokas, hyvä peli, mutta on vähän sillä lailla, että saattaa tulla sanomista, jos ei siivoo keittiötä hyvin sen jälkeen. No sitten se, mitä tarvitaan, niin sakseja. Mulla on 2 erilaiset sakset olemassa. Toiset on pikkusen vahvemmat. Nämä on niin kuin vahvemmat. Näillä on hyviä ruotoja pätkiä näillä. Ja täällä taas on niin kuin parempi leikata, jos niin kuin kalaakin aukaisee taikka niin poispäin. Että nämä on, mutta yksilläkin saksilla pärjää. Ja pärjää ilman saksiakin, jos miksei tulee, ei siinä mitään. Mutta kyllä ne hyvät vaan on jossain vaiheessa. Ja sitten tarvitaan toki piikkejä. Mulla on tässä 3 erilaista piikkiä. Mutta tätä mä käytän kaikista eniten. Tässä on vahvat piikit, sillä on hyvä pitää kiinni. Ne ei taivu. Se saat vetää ihan kunnolla ja kyllä kestää. Mutta ei välttämättä tarvitse kuin oikein hyvä haaruka, niin silläkin pitää kyllä kiinni sitten nahkasta, että pystyy vetämään file irti. Siinähän sitä oikein tarvitaan. No sitten on näitä puukkoja, filerointiveitsiä, niin näitähän nyt on sitten vaikka mihinkä lähtöön. Ja tässäkin on mikä merkki tää olikaan, Tämä on Victronic, tämä on sellainen veitsi. Tämä on ihan hyvä veitsi, ei siinä mitään. Sitten tuossa on vielä vähän tukevampi. Mikähän tämä on Sanelli. Näitä on merkkejä vaikka kuinka paljon. Niin tämä on kanssa semmoinen, että jos on niin kuin isompaa kalaa vedät ja otat siitä vilettä irti, niin tämmöinen vahva veitsi on siinä hyvä. Ja sitten on tällainen veitsi, mikähän tääkin on. Tätä nimeä osaa lukea täältä. No, onpahan mikä tahansa, mutta tämä on vähän raskas. Mä oon tämän joskus ostanut. Tämä oli muistaakseni vielä aika arvokas tämä veitsi, mutta tämä on rautaa koko tämä paketti. Mutta tämä on liian raskas. Tämä ei ole siinä mielessä hyvä. Mutta kyllä terä on hyvä. Ei siinä ole mitään. Oikein hyvä terä. Mutta näissä filerointiveitsissä, ne mitkä on niin kuin minulle ruvennut käymään kaikkein parhaiten käteen, nämä on köykäisiä. Tästä on hyvä pitää kiinni, saat hyvän otteen. Ja on nämä Moran filerointiveitsit. Näitä on erilaisia, ainakin 2 näitä on erilaista. Toinen oli muistaan 21 senttinen ja se on vähän leveämpi ja toinen on 19 senttinen ja vähän kapeampi terältänsä. Ja tämä terä tämä ei ole niin kuin kaikista kovin tämä terä ei ole, tämä on suht pehmonen kuitenkin. Eli se tarkoittaa sitä, että kyllä se myös tylsyy. Mutta se on sitten taas helppo terottaa. Kun se ei ole mikään
ihan älytöntä takorautaa, mikä on ihan järjettömän kova. Ja tämä on semmoinen, mikä on niin semmoinen käteen käypä, ja tämä on helposti terään saatavilla. Ja paljon mä näitä terotan, jos ottaa huomioon, että tossakin on terotettu, niin tämä on terottamalla lyhentynyt noin paljon. Aina se lyhenee, kun sitä terotetaan. Kun mäkin terotan koneella. Mutta sitten kun se menee riittävän lyhyeksi, niin sitten otetaan uusi paketista. Mutta näitäkin on hyvä siinä mielessä, että kyllä näitä nyt kahta kokoa on hyvä olla. Että milloin kun otat pienempää kalaa, milloin isompaa kalaa, niin voit sitten sitä veitseä sen mukaan sitten ottaa käyttöön. No veneessä mulla on mukana aina tietenkin ihan puukko, millä voidaan verestää. Ja toki voi tehdä muutakin. Ihan normipuukko. Veneessä mulla on mukana myös aina tämmönen filerointiveitsi. Tää on Martinin filerointiveitsi. Tää on aika tukeva. Ja tää on erittäin kova teräinen tämä. Tää on niin karkastu ja tää siis pitää teränsä erittäin hyvin. Mutta toki sen terottaminenkin vaatii sitten vähän enemmän työtä. Ja tää on ihan sen takia tuolla veneessä, että joskus kun siellä tulee vedettyä filettä, niin tää käy siihen oikein hyvin. Mutta viimeistelyyn tää nyt ei ole mikään paras mahdollinen, koska se on hyvin jäykkä myös. Mutta fileet irtoaa kyllä hienosti. Ja pitää teränsä kyllä pitkään. Ja käy toki moneen muuhunkin, jos siellä jossakin tarvii. Eli veneessä kannattaa aina olla mukana. Mulla on aina vähintään 2 puukkoa siellä mukana. No sit mulla on tällainen puukkosetti, ihan normipuukko. Käytän näitä sitten myös kalahommissa. Ja tässä on sitten oikein tämmönen, millä voi tehdä vaikka laapuja. Vähän hurja vehe. Että tässä nyt on nämä niin kuin mitä mä käytän, ja jos näistä nyt pitäisi jotakin sitten niin kuin ottaa pois, kyllä tässä sitäkin on, ja valita niin kuin ne, mitä niin kuin, sanotaan, että mitä niin kuin ihan ehdottomasti tarvii, kun näiden kalojen kanssa pelaa, niin ne olisi nuo, ja nämä, ja sitten tietysti nämä veneessä olevat vehkeet, eli nuo kyllä riittää, näillä pärjää jo oikein hyvin, ja jos nyt pakko vielä jotakin ottaa pois, niin otetaan sitten vielä tuosta tollainen pois, niin aika pienellä setillä pärjää kyllä, millä pärjää ihan kaiken kalan pystyy noilla käsittelemään oikein hienosti. Sitten tuosta filerointiveitsien terotuksesta, ja se on ihan oleellinen juttu tässä kalan käsittelyssä, että tämän filerointiveitsen pitää olla äärettömän terävä. Jos ne vehkeet on tylsiä, niin se on semmoista kalan repimistä ja rääsimistä. Siitä ei niin kuin tule mitään. Että kyllä se pitää se kalan ruotojen katketa ihan viiltelemällä ja sen lihan pitää siististi lähteä irti ruodoista. Ja tähän nyt on tietysti tapoja vaikka kuinka paljon tähän terottamiseen. Sehän tämä on, kaikista vanhihan on tietysti tämä normaali tämmöinen hiomakivi. Ja tällä voi terottaa tämän. Jos haluaa ihan käsin terottaa, niin kyllä se onnistuu ihan tälläkin. Se on näiden kivien kanssa kun pelaa, niin se pitää aina vaan muistaa se, että jos sä vedät sen jyrkässä kulmassa, niin se on varma juttu, että siitä ei tule koskaan terävää. Se vaan tylsyy. Aina mieluummin liian loivassa kulmassa kuin liian terävässä kulmassa. Ja tähän on olemassa sitten niitä, jotkut vetää sillä puikolla, sekin onnistuu ihan hyvin. Mullakin se puikko on olemassa, mutta nyt en sitä sattumoisin löytänyt. Ei se missään kateessa ole, mutta se on vaan niin hyvässä jemmassa, että se ei nyt tällä kertaa tullut tähän mukaan. Mutta mä en nyt käytä näitä juurikaan, että jossakin tuolla järvellä niin voin sipasta tämmöisellä kivellä vähän, mutta kotioloissa en mä näitä käytä, koska
mä vileroin niin paljon noita kaloja ja käytän näitä veitsiä, että mulla ei ole, sanotaan, että siihen ei riitä aikaa enää siihen, että, koska siellä menee kuitenkin aikaa, kun näiden kivien kanssa pelaa. Niin tähän on tänä päivänä keksitty näitä koneita, mitkä on hyvin vaivattomia, helppoja. Näitä on kanssa vaikka mihinkä lähtöön näitä koneita. Näitä on pienempiä, isompia ja näitä on ihan semmoisia, mistä vedetään läpi näin semmoisia V-haarukoita ja siinä on terät. Ja kaikki varmasti toimii. Olen itsekin käyttänyt monenlaisia terottimia ja kyllä niillä puukon teräväksi saa, ei siinä mitään. Mutta kun mä niin paljon fileroin ja teen sitä hommaa, niin mä oon hankkinut ihan tämmöisen oikein kunnon vehkeen. Tää on arvokas, kyllä tällä hintaa on. Siitä on kauan, kun mä olen tämä ostanut. Ja täällä olen terottanut todella paljon noita veitsiä. Tässä on semmoinen hyvä puoli tässä vehkeessä, että tässä on tämä terä. Moduulita on irrotettava, eli ei sun tarvi ostaa sitten, kun nämä käy nämä terät täällä, taikka nämä kivet täällä menee siihen kuntoon, että se ei enää kunnolla terota, niin riittää kun ostaa tämän moduuli uuden, niin sä voit vaihtaa tähän sitten. Mä olen yhden tähän joutunut jo vaihtamaan, että niin paljon mä olen terottanut ja tämä kestää todella kauan. Tässä on semmoinen hyvä puoli kai se tulee sitten siinä hinnan mukana, että kun se maksaa, niin siinä on jotain etujakin. Ja näitä on olemassa sillä tavalla, että näitä on 2 ja sitten näitä on 3 erilaisella karkeudella näitä kiviä. Tätäkin konetta. Mutta olen huomannut sen kyllä tuossa omassa käytössä, että kyllä oli ihan järkevä hankinta aikoinansa. Ja tästä on pitkäksi aikaa iloa. Ja tämä on niin helppokäyttöinen, että ei tarvitse mitään muuta kuin vetelee täältä välistä vaan tämän vilerointiveiteen ja se on takuu varmasti terävä sen jälkeen. Voidaan katsoa, kuin se tapahtuu. Pistetään kone käyntiin vaan. Mä vedän vielä uudelleen tuolla viimeisellä kivellä. Nyt me on vedetty tää tuosta koneen läpi ja terotettu tää filerointiveitsi. Ja nyt jos tätä mikroskoopilla katsottaisiin oikein tätä terää tuossa, niin sehän olisi niinku semmoinen sahalaitainen, eli siinä on se niin sanottu kierre. Ja silloin se puree hyvin. Ja niin kauan kun se kierre siinä säilyy ja pysyy, niin tämä leikkaa hyvin, mutta kun se pikkuhiljaa siitä sitten tasoittuu, niin sitten se myös tylsyy. Ja mistä me nyt tiedetään sitten, että tämä nyt on varmasti terävä tämä puukko, niin siinä on kyllä hyvin yksinkertainen konsti, kun sulla on tämmöinen paperi, jos siitä lähtee siivut tuolla tavalla, eikä se yhtään revi sitä, niin se on takuu varmasti terävä. No siinä oli paljon tarinaa sitten kalankäsittelyvermeistä ja veitsistä. Tällaisilla vehkeillä me täällä temutaan. Joo. Ja tässä muuten niin on todella pitävä myös tämä käden sija tässä. Kyllä, veitsissä. kyllä. Joo, jos se on liukas, niin ei se ole kiva. Joo, ei. Ja yleensä kun kala käsittelee muuta, niin on limaiset märät kädet, niin pitää olla kyllä toi kahvakin niin hyvin pitävä. Kyllä. Ei tapahdu vahinkoja sitten. Kyllä, ehdottomasti. Joo. Että tämmöinen arsenaali tällä pärjää oikein hyvin ja pitää vaan vehkeet kunnossa ja aina nämä terässään. Että tylsällä vehkeillä niin ei kannata ruveta kalaa tekemään. Siinä tulee pitkiin täihin ennen kuin sä oot saanut siitä yhtään mitään aikaista. Ja sit sä revit vaan sen kalan ja menee paljon lihaa hukkaan ja se on kiva tehdä, kun vehkeet toimii. Kyllä. Se on todellakin, se on mukava tehdä.
Ja näitä on olemassa edullisempia, noita ihan koneitakin, millä mulla itsellä on semmoinen, mikä on vaan yhdellä millä kotona sitten veitteni terotan, niin toimii ihan hyvin semmoinenkin. Ja sulla on ollut kanssa ennen tätä. Niin on ollut joo. Ja näitä on siis ihan muutamasta kympistä niin satoihin euroihin. Et se on ihan, että mikä on käytön tarve, niin sen mukaan totta kai. Mutta tämä on ihan ammattikäyttöön suunniteltu vehje. Niin tämä yksilö tossa. Kyllä. Joo. Ja tätä käytetään, tätä on keittiöissä toki paljon näitä tämmöisiä ja missä paljon tarvii terottaa, niin totta kai se on niin kuin paikallaan. Mutta eihän sitä joka keittiöön tällaista kannata hankkia. Niin, mutta kone on hyvä, sillä saa nopeasti tehtyä ja tulee hyvä jälki ja Kyllä. terävä puukko. Kyllä. Ja tosiaan niin edullisemmallakin koneella pärjää ihan hienosti. Kyllä. No, näillä eväillä sitten seuraava video. Tämmöistä tällä kertaa. Morjens. Morjens.